Siunatut ihmiset, Herra Jehova, on puhunut kanssani viime yönä liittyen tähän vuoteen, siihen herätykseen, joka tulee tänä vuonna. Joten minulla on se etuoikeus tuoda nämä uutiset teille, mitkä Herra Jehova on puhunut kanssani liittyen siihen valtavaan herätykseen, joka tulee kasvamaan tänä vuonna. Se tulee olemaan suurempi kuin se herätys, joka oli 2020. Herra tekee tämän tarkoituksella, jotta hän saisi teidän sielujenne huomion ja vakuuttaisi teidät ja kutsuisi teidät luokseen, jotta voisitte valmistautua Messian loisteliaiseen tulemukseen. Herra tekee tämän, jotta hän voisi todistaa tästä sanomasta, parannuksen teon ja pyhyyden sanomasta, että kaikki ihmiset voivat ymmärtää, että tämä on hänen sanomansa, että totisesti se on totta, että kansakuntien täytyy tehdä parannus ja valmistaa tie Messian tulemukselle. Tämänhetkinen tilanne, jossa on niin paljon välinpitämättömyyttä Kristusta Jeesusta kohtaan, se tämän hetken yhteisön tila, missä ihmiset elävät aivan kuin heillä ei olisi mitään tilivelvollisuutta, ihan kuin heidän ei täytyisi tehdä kenellekään tiliä, eikä olla vastuullisia. Mutta hän sanoi, nyt hän nuhtelee tätä, ja hän sanoi, että tämä sanoma tulee Herralta, jotta hän voi saavuttaa teidän sydämenne, hän on teidän toivonne. Ja teidän todellinen kotinne on taivas, jotta voisitte tietää, että tämä maailma ei ole teidän kotinne. Joten näimme eilisestä sanomassa, että nämä ihmeet ja merkit, ne kaikki todistavat, puhuvat ja evankelioivat, että totisesti Jeesus Kristus on Messias. Ja he, jotka uskovat häneen, te tulette näkemään iankaikkisen Jumalan valtakunnan ja tulette näkemään elämän, koska tuomio on tulossa, koska on tulossa tilinteon päivä. Herra puhui kanssani viime yönä ja tässä keskustelussa hän näytti minulle ne parantumiset, mitkä tapahtuvat, se valtava voitelu, joka tulee häneen, joka puhuu kanssanne näihin kahteen Jahven profeettaan ja nämä parantumiset, joita tulee tapahtumaan ja tässä tilanteessa olen jo nähnyt. Olen nähnyt naisen, on nainen, joka oli täysin rampa, näin jopa hänen patjansa, jossa oli ne vaatteet. Hän oli täysin rampa, sänkypotilas. Hän on nainen, hän ei ole nuori, ehkä keski-ikäinen. Sitten hän nousi ylös ja alkoi kävellä. Ja saman aikaan hän näytti minulle tytön, lapsen, joka oli sokea ja myöskin rampa. En tiedä, oliko hän vain sokea vai myöskin rampa, mutta hän nousi ylös ja käveli. Hänen silmänsä avautuivat. Herra sanoo, että hän tulee vierailemaan ihmistensä luona, jotka ovat tarpeessa, ja hän tekee näin sen tähden, että hän demonstroi ristin ja veren kirkkauden, Jeesuksen veren ja ristin, ja vetää ihmisiä uskomaan Jeesuksen Kristukseen vapahtajana Herranaan, jotta he eivät mene ikuiseen tuomioon, vaan että he perisivät iankaikkisen loistelijan Jumalan valtakunnan. Ja ne uudet taivaat ja maat, jotka tulevat. Herra jälleen on näyttänyt minulle valtavan vierailun, joka tulee tapahtumaan. Hän tulee vierailemaan seurakunnassa. Hän tulee tuntemaan myötätuntoa ja armoa. Tänä vuonna, jos Messias viipyy tulla, hän tulee vierailemaan ihmistensä luona. Näen tämän ramman ja tämän naisen. Näen sen patjan ja siellä on niitä sänkyvaatteita, missä hän tapasi maata. Tämä rampanainen, sitten hän nousi ylös ja alkaa kävellä. Joten tämä julistus täältä, tämä on se käsky. Tämä on käsky, joka käskee hänet nousemaan ylös ja kävelemään, ja hänen jalkansa vahvistuvat, ja hän kävelee pois Jeesuksen väkevän veren voimassa, Jeesuksen ihmeitä tekevän veren voimassa, ja sen superloistelijan Jeesuksen nimessä, joka on yli kaikkien nimien. Tästä julistuksesta tulee sama käsky, joka avaa tämän tyttölapsen silmät. Hän on noin parivuotias. Noin parivuotias. Ehkä hän ei ole kasvanut suuremmaksi sen rampuuden tähden. Sokeat, kuurot,
mykät, halvaantuneet, selkärangan ongelmaiset rammat, murtuneet päät, murtuneet luut, murtuneet jalat ja sijoiltaan menneet luut, lanteet, ihmiset, joilla on sisäelimissä ongelmia, suurentuneet sydämet, sydänongelmat, heikot sydämet, perna ja maksa ja munuaiset, kaikki verisairaudet, leukemia, diabetes, syövät, kasvaimet ja kaikki sairaudet, jopa psykoosi. Herra tulee tänä vuonna ja parantamaan kaikki tilat auringon alla sen lisätyn voitelun tähden, jonka hän on vuodattanut hänen kahteen profeettaansa. Ja näin toisen heistä liikkuvan kirkastussa ruumiissa, aivan kuten näitä kisumussa, ja toinen fyysisessä ruumiissa, mutta he palvelivat saman aikaan viime keskustelussa, joten Herra on puhunut hänen armossaan ja laupeudessaan. Viimeksi kun sanoin tällaisen asian, rammat nousivat ympäri maata, kunnes nyt meillä on 42 valtavaa ihmettä, täysin rampaa, jotka ovat kävelleet maantomusta. Sen jälkeen, kun viimeksi tein tämmöisen julistuksen radiossa livenä, ja nyt teen saman julistuksen jälleen, joten nämä ovat hyviä uutisia Herralta. Hän on puhunut laupeudessaan. Jos katsot tätä sukupolvea, tämä ei ole sellainen sukupolvi, jolle Herra pitäisi puhua tällä tavoin. Tämä on sukupolvi, joka on täysin hylännyt Jumalan, ja heidän elämän tyylinsä on kaukana Jeesuksesta ja hänen ohjeistuksestaan, mitä Herra on antanut. Jumalan pelosta ei ole Jumalan pelkoa, ja he, jotka ovat vastaanottaneet Kristuksen tässä sukupolvessa, he ovat vain valinneet niin sanotun hyvän Jumalan, joka ei nuhtele syntiä, joka ei laita heitä tilille. He ovat vaeltaneet synnissä aivan kuin ei olisi mitään tilintekoa eikä vastuuta. He, jotka kutsuvat itseään seurakunnaksi. Ja se toinen osa, taas suurin osa, on täysin hylännyt Jumalan. He jopa kutsuvat itseään ateisteiksi. He ovat astuneet ulos julkisesti ja sanoneet, me olemme ateisteja, me emme usko. Jotkut sanovat olevansa homoja. Tämä sukupolvi on juhlinut homojen kulkueita. He ovat juhlineet kansainvälistä naisten päivää, abortteja, mitä tahansa. Tämä sukupolvi on inhottava, iljettävä sukupolvi, joka on tehnyt iljettävyyksiä, kauhistuksia, joten he eivät todellakaan ansaitse, että Herra tulee tällä tavoin kohtaamaan heidät suuressa laupeudessaan ja armossaan. He ovat niin välinpitämättömiä, ja kuitenkin Herra on puhunut hänen armossaan ja laupeudessaan ja rakkaudessaan ja valtavassa myötätunnossaan, joten pyydän, otetaan tästä mahdollisuudesta kaikki irti ennen kuin ovi sulkeutuu ja ennen kuin Messias tulee ottamaan seurakunnan, että jokaiselle ihmiselle annetaan mahdollisuus mennä Jumalan loisteliaiseen valtakuntaan. He voivat välttää sen valtavan tuomion, joka on tulossa viimeisenä tuomion päivänä. Tulee olemaan tuomio, tulijärvi. Muistakaa kaikki profetiat, mitä Raamattu antoi liittyen Jeesukseen. Raamattu sanoi, että hän tulisi ensiksi vapahtamaan ja lunastamaan ihmisen ensimmäisessä tulossaan. Ja kaikki on sanatarkkaan täyttynyt. Ja sitten on profetiat, jotka puhuvat siitä, kun Jeesus tulee takaisin tuomitsemaan. Lukuisia profetioita ylöstempauksesta löytyy, kuinka hän tulee ottamaan pyhän ja vanhurskaan seurakunnan. Se myöskin tulee täyttymään. Sitten on profetioita, kuinka hän tulisi istumaan valkoisella Jumalan valtaistuimen tuomioistuimella. Ja sitten tuomiten kaikki ihmiset sen mukaan, mitä he ovat tehneet tässä elämässä. Nämä profetiat tulevat täyttymään. Muistakaa, että ne profetiat, jotka olen antanut teille maanjäristyksistä, neutron tähtien yhteen törmäyksestä, syvällä avaruudessa, mihin kukaan ei pääse, se täyttyi. Se profetia, jonka annoin, kun istuin täällä ja sanoin, että Herra on voidellut minut. Ja hän on nostanut näiden kahden profeetan voitelua. Ja rammat tulevat nousemaan maassa.
Raamat ovat nousseet maassa. Nämä profetiat ovat täyttyneet. Jopa Messian tulemuksen julistus, sekin tulee täyttymään. Joten tämä sukupolvi on saanut mahdollisuuden jopa surkeimmassa tilassaan. He ovat kohdanneet nyt Jumalan armon ja laupeuden ja myötätunnon. Jumalan anteeksi antamuksen ja Jumalan rakkauden, joka on muuttanut heidän kohtalonsa. Herra, siunatkoon teitä, Messias on tulossa. Muistakaa, ilman pyhyyttä kukaan ei tule näkemään Herraa. Todas shalom.